Eli siis moikka vaan kaikille. Ja te tossa näittekin mun tallennevalokia jo. Eli joo. Nyt mä ajattelin esitellä mun tallennaustakset. Eli mitä mä ostin laivalta ja itse Tallinnasta. Eiköhän mennä nyt suoraan itse videon pariin. Tässä on tää ensimmäinen. Eli tää on joku tämmönen karkkipötkö ja me voitais avata tää nytten. Eli siis tää kaikki kuuluu jotenkin niinku täältä pyörittää. Noin. Oho. Voi hitsi. No niin, tähän on auki. Ekana täältä tulee joku tämmönen tikkari. Sitten tulee tämmönen karkkiolkari. Tämmösiä karkkeja. Joku tämmönen Chupa Chups pötkö. Sitten toinen tikkari. Toinen tämmönen. Toinen tämmönen Chupa Chups pötkö. Vielä kolmas tämmönen. Neljäs tämmönen. Ja sit vielä yksi tämmönen. Eli siis tässä on tän sisältä. Eli suosittelen nyt ostamaan tän, kun tää ei mun mielestä maksanut paljon. Tää maksaa tän 3 €. Niin kannattaa oikeesti ostaa tämmönen, koska tästä sitten myös riittää pitkäksi aikaa. Ja tästä saa helposti vaikka ajettu kahdelle, niin kuin me jätään tästä just mun pikkusiskon kanssa. Ja siis tähän väliin, että mä oon saanut 5 tilaajaa 2 tai 3 päivässä. Eli mun mielestä tosi hyvä alku. Et kiitos kaikille tilaajille. Ja jos et ole vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin laita kanava tilaukseen ja laita tykkäystä videolle. Mennäänpä sitten vaan seuraavaan pariin. Ja voitaisiin ottaa tässä heti perään nyt toinen karkki. Eli se on tämmönen arkko. Ja mä avaan tän. Mä tämän mun pikkusisko on kai leikkinyt täällä jotain. Niin, joo. Ensimmäisenä me voidaan ottaa täältä tämmönen. Eli karamellipalan tämmösiä snörejä. En tiedä mitä täällä ostaa, mutta kuitenkin tämmösiä. Sitten on, voi itse mun pikkusiskon syödä näistä. Villar originaaleja. Tämmösiä apia. Ja siis tosiaan otan nähtävästi syötä. Sitten on tämmönen, mutta anteeksi siitä rapinasta, mitä kuuluu näistä kaikista karkkipusseista. Niin kuin tämänkin mä otan nyt uudelleen, koska siinä äskeisessä pätkässä kuuluu niin paljon rapinaa. Mutta tämmönen Malakon karkkipussi. Tää on yksi mun lempparikarkkipusseista. Et tykkään näistä tosi paljon. Ja sitten täällä oli näköjään vielä yksi Malakon tikkari. Eli noin, nyt se tarkentaa tämmönen tikkari. Siinä nyt oli kaikki karkit. Sitten mä itse asiassa näitä mun pikkusiskon ostaman jutun. Eli tämmönen maailman söpöin pastelivioletti squishmallows. Eli pastelivioletti on siis mun lemppariväri. Niin mä olisin itse ostanut tän, mutta mä ostin jotain muuta, jonka te näette nyt tässä videon mittaan. Nyt täällä alkoi sataa, eli siis mä tosiaan kuvaan mun leikkimökissä. Eli älkää häirintykö tästä sateen ropinasta, jota kuuluu taustalla. Mä voisin itse asiassa laittaa nämä kaikki jutut tänne taustalle. Eli sitten näette, että tää on niin kuin kerääntynyt tässä videon mittaan. En mä nyt saanut mahtumaan nyt tolleen hyvin, niin jatketaan tälleen
samalla tavalla. Ja seuraavaksi mä näytän vaatteita. Eli siis tässä on tämmöset ihanat lehmäsukat, jotka mä voisin nyt itse asiassa avata. Eli siis täältä, noin. Ja toi vielä pitäisi saada tuolta pois. Voi hitsi, sitä alkoi purkautua vähän. Mutta no, ei se nyt pahasti. Mut tämmöset ihanat lehmäsukat ja mä toivon, että ne sopii mulle. Kyllä nää nyt mahtuu aika hyvin. Et vähän saattaa pudistaa täältä, mutta ei se haittaa. Tässä vaiheessa mä kyllä siirryn nyt ihan mun kotiin sisälle, koska tää varmasti häiritsee, kun täällä on tämmönen kaatosade. Tai no ei tarvitse mikään vielä ihan hirveä kaatosade oo, mutta mä en jaksa puoli huutaa täällä. Eli mä voin vaikka näyttää ikkunasta, että minkälainen sää täällä on. Tämmönen sää, eli sataa aikaa. Reippaasti, eli voida siirtyä sisälle. No niin, eli täällä on huomattavasti hiljempaa, eli jatketaan. Seuraavaksi on... Oh, mä laitan tän jotenkin järkevästi. Tätä tää näyttää etupuolelta. Eli tää on siis huppari. Ja täältä tää näyttää takapuolelta. Mut mennään sitten vielä pariin, viimeisen pariin. Eli näille tulee ehkä eniten näkyvyyttä mun kanavalla. Tai silleen, että näitä nyt näkee niinku eniten. Ensimmäisenä on tämmönen ihana Slays Barsa. Mä en nyt muista tän rotuu. Mut siis tää varsa, niin mä en oo vielä päättänyt, onko tää tamma vai ori, koska täältä ei varsoilta ei nyt näy yleensä. Ja mä en oo ihan varma, että kumpi tää on, mutta nimiehdotuksia saa laittaa, jos kommentit toimii. Ja mä voisin nyt vaikka ottaa tän lapun pois, tää on aina... Noin. Tää on aika kiva. Ja tulee mun talialueelle. Ja sitten mä mennään pois. Mutta sit taitaa olla vika ostos. Mutta tästä mä tykkään tosi paljon. Se on tämmönen... Ah, tämänkään rotu mä en taaskaan tiedä. Laittakaa kommentissa, siis kommentit toimii, niin nimiehdotuksia. Ja... Oh, sitten taitaa olla vika juttu Tallinnasta. Eli tämmönen hevonen poni. Mä veikkaan, että tää on, kyllä tää on hevonen. Tämmönen ihana hevonen. Tää on siis ruuna ja rotu mä en tiedä. Yllätys, yllätys. Mutta tykkään tästä siis tosi paljon. Ja mä oon halunnut tätä. Mutta siis tosiaan nimiehdotuksia saa laittaa. Ja tää on siis tosiaan ruuna. Mutta siis tässä nyt on varmaan kaikki. Eli muistakaa laittaa kanava tilaukseen, tykätä videoista. Tässä nyt varmaan oli kaikki. Eli muistakaa laittaa kanava tilaukseen ja tykätä videosta. Ja laittaa jotain nimiehdotuksia näille kahdelle. Jos saan kommentit siis toimimaan. Mutta joo, ei muuta. Moikka!